jonka tulos siis tällä hetkellä 74-34. Ja annetaan Ojala Viljelijalle kunnon aplodit arvoiselle. Tällä hetkellä siis piikki paikalla 74-34. Ja sinne 70 metrin kieppeille vetää Jarmo Leikkola. Ja Leikkolan vedon mitta 70-66, eli tarkoittaa, että tänään voiton vie Ville Ojala. Hieno sisterumi Lightningilla 74-34. Ja Jarmo Leikkola on tänään toinen.